Tervetuloa seuraamaan kokoelman JKL Highlightsia. Käytiin vähän pelaamassa Tourulan Veikkojen vuorolla. Se on Palokan koulua torstaisi. Nohoi, siinä näkyy heti kärkeen Piritan maaginen pakki. Maalin kautta katsomoa ja vaihtoo. Tuo vuorolla pelataan silleen, että se kumpi joukko tekee 5 maalia ensin, niin voittaa pelin ja sitten vaihtuu maalivahtien päälle. Paino tässä leijuu, veti nollapeli. Näissä seuraavassa 2 klipissä näette tosi hyvät esimerkit, kuinka paljon salibändissä maalivahti voi olla myöhässä. Hämyveto, syöttö toiseen laitaan, maalivahti liikaa vastassa, 2 metriä myöhässä. Ei mitään toivoa saada kiinni. Tässä on sama tilanne, samat kaverit. Oi voi. Ei edes hyppäämään. 2 metriä oli tyhjää tilaa kulmassa. Mutta toisaalta ei siellä kyllä pakkejakaan näe. Piritellä taisi olla selvä halu päästä highlightseihin pariin otteeseen. Videon alussa nätti pakki katsomoo. Tässä syötön katko jalalla. Omi. Tässä Henkka saa hyvin pallon vauhtia laidalla. Nouluukki keskelle ja Pete pistää tyhjiin. Ilo laittaa tosta. Väittäisin kyllä, että ei hakenut tuota syöttöä, yritti veivata, mutta karkas. Mutta Henkka kyllä väitti kiven kovaa, että yritti tuota. Onneksi Henkka hyvän suorituksen jälkeen sai äitille terkku. Oho! Morjesta, mä oon Samuli ja mulla on ihan ok ranari. Rimaan kautta etuyläseen. Ei paljon saumia mokella. Tässä tulee sitten vähän myöhemmin pelistä samanlainen takakulmaa. Ei mitään saumeja mokella. Panon optimistinen avaus pitkänä, katkaistaan. Hämyveto syötö takatolpalle, tyhjä maali. Mutta Pete, voi. Tää klippi oli kyllä pakko laittaa videolle. Kun salibändissäkin voi saada puhumalla maalipaikan. Tässä on kaikki miehet pidetty, kulmalyönti. Katos perhana, keskellä ihan tyhjä. Pallomaali. Täällä keskinen. Keltapaitainen hyökkääjä heittää vähän läpyskää. Keskinen pasmat ihan sekasi, jättää omat miehensä. Ja pallomaali. Tässä on taas nämä samat veijarit yrittämässä samaa kuvioa. Tällä kertaa. Tää oli 3. kerta kun ne yritti sitä. Nyt vähän ehkä aavisti, mutta kerkesi. Just kyllä. Mut siinä yksi kauden parhaimpia torjuntoja. Tässä oli Henkala vähän kova vaihto. Tulee ensin kova veto käteen. Ai. No, näyttäis vähän naamasta päätellen kiiremällä. Onneksi äippä sai taas terkut, että on kaikki kunnossa. Tässä samassa vaiheessa. Ja nassuu. Omasta mailasta nassuu. Noin. Vähän tuli huulasta verta, mutta ei mitään vakavampaa. Äippä sai taas terkut, että on pojalla kaikki kunnossa. Tässä oli taas meidän toisella mokella vähän tiukka-paikka, kun tuli pusseille suoraan veto. Vähän näyttäis kituva. Hyvin poika kumminkin taistelee. Jaksaa päällä tilanteen loppuun. Ai. Nyt taitaa vähän pikku tuskahikeä tulla. Seuraavan tilanteenkin jälkeen näyttäis vähän hierasee, niin kaikki on kunnossa.